Aseulun urheilutoimenjohtaja Markus Heikkinen, joko viime kauden pölyt ovat laskeneet? En tiedä, mitä tarkoitat kysymyksellä. En edes muista viime kautta. Että uusi kausi on jo tähtäimessä? No joo, siis nythän aika sen viime kauden viimeisen pelin jälkeen niin aika nopeasti asioita on mennyt eteenpäin. Että tosi paljon tapahtunut ja tehty hommia uuden kauden suhteen. Että se on ollut päällimmäisenä ajatuksena. Ei enää hirveästi viime kautta ollut mietitty. Mitä oppia viime kausi antoi tulevan kauden rakentamiseen? No varmasti siinä mielessä, että nyt on mielestäni niin kuin selkeämmät sävelet sen suhteen, että tai vielä selkeämmät sävelet sen suhteen, että minkälaisia pelaajia profiililta etsitään ja yritetään saada tänne. Niin, minkälaista joukkuetta Aseulu on tekemässä kaudelle 2022? No Ricardo Duarten pelitavan mukaista. Ja minkälainen pelitapa se on? No tässä ehkä mitä voisi avata, niin ne, jotka seurasi syksyn viimeisiä pelejä, niin siinä on jonkun verran niin kuin osvittaa, mihin suuntaan ollaan menemässä. Että tietynlainen niin kuin intensiteetin lisääminen varmasti tulee näkyä ensi kaudella missä asioissa, niin se tullaan nähdä myöhemmin. Millä tavalla tulevan kauden ryhmä sitten eroaa viime kauden joukkueesta? Pelillisesti, pelaajistollisesti? No, varmaan siinä mielessä se tulee niin kuin olemaan erilainen, että mehän oltiin ja ollaan oltu niin kuin siirtomarkkinoilla vähän niin kuin jälkijunassa muihin nähden. Eli meidän sarjapaikka varmistui aika paljon myöhemmin kuin muilla. Mikä tarkoittaa sitten, että aika moni pelaaja, jota tavoiteltiin, niin oli jo ehtinyt tehdä sopimuksen. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että sitten meidän pitää vähän niin kuin laajemmalta alueelta katsoa pelaajaa. Ja sitä ollaan myös tehty. Eli se ilmeisesti tarkoittaa myös sitä, että ulkomaalaisuusaste voi olla ensi kaudella hiukan korkeampi kuin aikaisemmin? Niin, en tiedä. Siis olihan meillä nyt varmaan syksylläkin suht monta ulkomaalaista, että ei se mitään ihan dramaattista muutosta siihen lukumäärään tule. Seurassa on nyt 3 portugalilaista valmentajaa ja 2 pelaajaa samasta maasta. Mikä kuvio tässä taustalla on? No 3 valmentajaa ja sittenhän meillä on 1 sopimus, joka on varma, ja 1, joka on niin kuin koeaika ensin. Että taustalla varmasti on valmentajan hyvät kontaktit Portugaliin. Suht itsestään selvä kuvio. Eli hän haluaa näköisensä valmentajat ja näköisensä pelaajat. Ja portugalilainen valmentaja löytää ne Portugalista helpoilla. Niin, no siis meillähän oli itse asiassa tämä U17 Aso Ols B-joukkojen valmentaja oli haussa. Että meillähän niin kuin Palkin tekee sanokauden lopussa, vaikka oli, niin kuin, hänellä oli vielä sopimus tälle kaudelle, että ei jatka, niin Suomen valmentajamarkkinat syys-lokakuussahan on jo aika lailla koluttu läpi. Eli hyviä vaihtoehtoja Suomessa ei enää ollut saatavilla. Sitten pitää siinäkin etsiä vähän laajemmalla. Sitten fysiikkavalmentaja toki pitää olla semmoinen, josta me tiedetään tasan tarkkaan, mitä me saadaan. Ja Ricardo tietää hänet hyvin ja tietää sitten, mitä me hänestä saadaan. Minkälaisia sopimusuutisia on vielä tulossa? Mille paikoille Aseulu esimerkiksi hakee pelaajia? No 9 paikallehan meillä ei vielä yhtään sopimusta julkaistu. Että se on semmoinen, mitä ollaan etitty pitkään ja hartaasti. Sitten varmaan jossain määrin keskikentälle, ehkä myös keskuspuolustukseen laitapuolustajiksi. Millä silmällä olet sitten katsonut koko liigan siirtomarkkinaa vai oletko keskittynyt kokonaan AC Oulun touhuihin? No siis en nyt ihan hirveästi ole kiinnittänyt huomiota. Aika äkkiä tulee selville se, että mitä pelaaja veikkausliiga sisällä on saatavilla ja mitä ei. Että se on ehkä se tärkein tieto, mikä itselle sitten merkitsee. Mutta et kenties halua kommentoida minkään joukkueen vahvistumista tai heikentymistä tässä vaiheessa? No ei, joo, ei se kuulu mulle. Selviitty. Kiitoksia paljon Aseulun urheilutoimenjohtaja Markus Heikkinen. Oikein hyvää Sibeliuksen päivää. Kiitos, sitä samaa.